Oletko koskaan kummastellut luonnon väriloistoa? Sen sävyjä ja valoja ja vuodenaikojen toistoa. Kuinka kaikki eläimet, ne kiitää, lentää ja liitää. Kuka sen kaiken on muovannut? Ehkä oletkin jo huomannut. Keijut ne siellä puuhaavat, vaikka itse pysyvät piilossa. On keijun elämän alku, vauvan ensi naurussa. Vauva kuukun kasvonsa paljastaa ja linnut uinahtaa. Koko luomakunta on hiljaa, vain keijut ahertaa. Joka keiju piirin käydässä ja taipuu laulutuu. Pian lämmin saa ja heräämä, meitä kutsuu keijuin luo. Se kutsuu keiju.